Moikka vaan kaikille, kello on jotain 20 yli 6 ja mä oon menossa töihin. Ei kieltämättä vähän väsyttäis. Jees, nyt on duunipäivä pulkassa. Nyt vasta kuollut olo onkin, oli aika rankka päivä töissä. Ja tää helle ei nyt varsinaisesti helpottanut asiaa. Pitäis kyllä vähentää tuota Helsingin syömistä, vaan viime aikaan on tullut syötyä liikaa siellä. Ja näin ihan by the way, tiedätkö kuinka kuumottavahan kulkee julkisilla paikoilla sillä, että on puukkoja taskussa? Ja mä siis tarkoitan tätä. Okei, joo, nää on siis selkeästi työhousut, mutta siltikin tuo näin kuumottava tunne. Olipa tääkin taas yksi vitun random juttu. Hitto, mun piti lähteä tänään uimaan, mutta mä en oikeasti kyllä jaksaa. Ihan ekana mä menen suihkuun, koska mä melkein oikeasti hukuin mun omaan hikeen töissä, koska mun työvaatteet ei varsinaisesti hengitä. Ja sitten mä ajattelin, että mä voisin keittää itselleen kahvia ja syödä pullaa. Mun mielestä tää kuulostaa varsin hyvältä suunnitelmalta. Suihkuussa käynti hikisen työpäivän jälkeen on oikeasti niin pala taivasta. Toinen kiva juttu työpäivän jälkeen on oma sohva, jolle voi rojahtaa, mutta ennen kuin mä teen sen, niin mä keitän sitä kahvia. Meisin nukahtaa äsken tähän sohvaan ja väsyttää ihan pirusti. Ja huomenna mä joudun herää vartin yli 5, koska pomo sai kuningas idean, että pidetäänpä palaveri puolella 7. Siis kuka oikeesti pitää palaverin puolella 7? No, mun pomo nähtävästi. Mun on pakko sanoa tähän väliin, että mä en tällä hetkellä erityisemmin välitä mun töistä. Mä oon siis tällä hetkellä töissä rakennustyömaalla, mikä sikäli on tosi hieno juttu, koska siis mun oman alan hommia, mutta taas ne mun työtehtävät, no ne ei oo niin hienoja. Mä oon lähinnä siellä semmottinen juoksupoikana, joka siivoo sitä rakennusta, sai sieltä veke ja sit mä roudaan kamoja paikasta A paikkaan B. Vaikka mä en mun sydämeni pohjassa tällä hetkellä rakastakaan mun duuneen, niin toi työpaikka on opettanut mulle tähän mennessä jo aika paljon. Musta on tullut siis niin paljon oma-aloitteisempi. Enää mä en odota sitä, että joku olisi koko ajan kertomassa mulle, mitä mun pitää tehdä, vaan jos mä saan jonkun homman tehtyä, niin mä aloitan uuden. Ja okei, joo, mä myönnän, mä en tiedä välillä, että kuinka relevantteja jonkun paikan siivoaminen siinä hetkessä on, mutta mä sentään teen jotain. Mä en oo ihan varma, mikä ton äskeisen jutun pointti oli, mun aivo syö ihan tyhjää. Mun on nyt varmaan parasta vielä syödä jotain, mennä sitten nukkuun, että mä pääsen huomenna mulla ylös sängystä. Ja me nähdään seuraavassa videossa, siihen asti, moikka! Opettaa mulla jo tähän vetävyyhä. Sitä rakennus sais, wow! Mitä vittua?